Videoesittely Koivukyläntie 37-39, C-rappu 3. kerras päätyasunto. Ja eteisestä tullaan sisään, kylpyhuone ja täysin uudistettu sitten putkiremontin yhteydessä. Ja eteisen vasemmalla puolella löytyy kaapistot, siivouskomero, toinen makuuhuone. Tällä hetkellä siellä on ylimääräiset tavarat ja sitten vaatekomero, vaatehuone ja sitten näkyy ruokailutila ja täällä keittiö. Et nyt jos menen tähän ruokapöydän kohtaan ottamaan kuvat, niin astianpesukone, liesi, keraaminen liesi, uuni ja tässä hanassa tämmöinen letku ja sitten samaa sarjaa olevat kaapistot kuin mitä tuossa ruokailutilassa ja sitten olohuone. Olohuone on tosi hyvä ja siis ikkunat ovat suuret ja lehtipuita tuolla ulkopuolella. Tämä on siis 3. kerroksen asunto ja nyt mennään makuuhuoneeseen. Makuuhuoneeseen alkaa jo 11.30 tuonne parvekkeelle paistamaan aurinko ja toisella puolella kukkatapetti ja toisella puolella tämmöistä rauhallista raitatapettia. Ja